No niin. Miten me meitä niin kauheasti tällä hetkellä syyllistetään siitä, että ihmiset ei osta ja kuluta? Kun kaikki hinnat on nostettu pilviin, ihan niin kuin ihmiset lomautuisi niin kuin omasta halustaan ja yrittäjät menettää asiakkaita omista halustaan ja ennen hyvin työllistetyt alatkin niin kuin joutuu irtisanoa ihmisiä ihan vaan huvikseen tai ilkäyttää. Ja perheen vanhemmatkin laskee ihan vaan huvin vuoksi. Riittääkö rahat ruokaa vai ei? Ja sit samaan aikaan meitä on vielä niinku vuosia käsketty säästää, kuluttaa fiksummin, säästää luontoa, olla vastuullisempi ylipäätänsä. Ja ihmiset yrittää. Ja nyt kun talous sakkaa, niin siitä voikin sit kivasti syyttää kuluttajaa, että ei ostella. Ja sitä paitsi kyllä ihmiset nyt varautuu. Ympärillä putoo ihmisiä työttömäksi. Ja miksei kohdaltakin. Tuloja leikataan yhä syössä puoleen. Niin totta kai ihmiset pitää kiinni niistä väistomista rahoistaan. Siis ihan selviytymisen kannalta. Ihan normaalia fiksua selviytymistä, kun tulot ei vaan riitä.